Kuningaskuluttajassa tänään. Kodinkoneiden pahimmat tulipaloriskit. Keittiö on kodin vaarallisin paikka tulipalojen osalta. Kodinkoneet aiheuttavat huolestuttavissa määrin palo- ja vuotovahinkoja, varsinkin jos ne jätetään käyntiin valvomatta tai unohdetaan huoltaa. Me selvitimme kodin pahimmat tulipaloriskit sekä keinoja vahinkojen välttämiseksi. Rintamamies talossa unohtunut hella päälle ja tulipalon seurauksena palo mennyt sitten tänne rakenteisiin. Leivänpaahtimesta tulisi muistaa, että se on vähän niin kuin grillihiilet siellä pohjalla, jos ei sitä säännöllisesti puhdista. Viime vuonna lokakuun loppuun mennessä kodinkoneiden aiheuttamia rakennuspaloja ja rakennuspalovaaratilanteita tapahtui 1612. Puolet näistä tulipaloista sai alkunsa liedestä. Seuraavaksi eniten paloja aiheuttivat valaisimet. Hyvin harvoin mikään rikkoutunut valaisin aiheuttaa se, mutta tämmöinen irtoaminen tai kaatuminen tai se valaisin saadaan peittää myös jollain paloaralla tavaralla. Loisteputkimen niin sanottujen kuristimien kärähtämiseen on toistuvasti, eli kun se loisteputki rupeaa vilkkumaan, niin silloin se tulee se putki vaihtaa, että muuta on sitten se riski, että siellä tulee jonkunnäköinen tulipalovaara. Turvallisuus- ja kemikaalivirasto valvoo markkinoilla olevien sähkölaitteiden turvallisuutta. Kuinka usein sitten viallinen kodinkone aiheuttaa tulipalon? Mitä tarkoitat viallisella? Jos tarkoitetaan, että kaupasta ostetaan kone ja se muutaman viikon aikana aiheuttaa tulipalon, että se on niin kuin uusi kone, niin nämä on äärimmäisen harvinaisia. Valtaosassa vahinkoja syypää on huolimaton ihminen. Esimerkiksi pyykinpesukoneiden tulipalot johtuvat usein koneiden huonosta huollosta. Kylmälaitepaloja syttyy muun muassa siksi, että ne on sijoitettu liian kylmään tilaan. Kodinkoneiden tulipalot ovat erittäin vaarallisia. Kuumenevista koneista tulee myrkyllisiä kaasuja, jotka voivat tainnuttaa ihmisen jo varhaisessa palovaiheessa. Ja sähkölaitepaloissa on tärkeää, että jos on palava laite, niin vetää siitä sen sähköjohdon seinästä pois tai sitten tuolta sähkötaulusta katkaisee asunnosta sähköt, niin se hidastaa sitä palon leviämistä. Moni jättää kodinkoneen päälle ilman valvontaa, ajattelematta riskejä. Huoltamaton kodinkone ilman valvontaa saattaa olla yhtä kuin tulipalo. Vaikka pyykinpesukoneen nukkasihti on ollut aivan täynnä ja vesihana jäänyt kiinni, laitettu pesukone päälle ja lähdetty pois kotoa. Ja se on sitten kuumentunut se laite ja se nukkasihtihän on hyvä sytyke siellä. Myös sähkösaunojen huolimattomasta ajastamisesta syttyy paljon tulipaloja. Siinä on ollut tuo ajastus päällä ja sitten pyyhe laitettu epähuomiossa tuohon kaiteelle ja siitä kuitenkin säteilee sitä lämpöä sitten sen verran, että siitä sitten palo lähtenyt. Jos valvomatta jätetty kodinkone sytyttää tulipalon tai aiheuttaa vuotovahingon, vakuutusyhtiö saattaa vähentää ison osan korvaussummasta. Jos ajatellaan niin, että on selkeästi tuottamusta, silloin voidaan puhua 20-25% vähennyksestä. Jos astianpesukoneen jättää valvomatta päälle, voi tuloksena olla iso ja kallis vuotovahinko. Suomessa korvataan vuosittain yli 30 000 vuotovahinkoa. Ihan putki on hajonnut astianpesukoneesta siellä kaapin sisällä ja aiheuttanut sitten isoja vesivahinkoja. Se on aika tyypillinen vahinko. Jos vahinko on levinnyt esimerkiksi olohuoneen puolelle, niin silloin ollaan hyvin lähellä 10 000 euroa. Paitsi hyvällä valvonnalla, vuotovahinkoja voi estää myös sulkemalla pesukoneiden hanat aina käytön jälkeen. Astianpesukoneen poistoletku tulisi vaihtaa 5 vuoden välein. Se, että voi olla huoletta huoleton, on luonut aivan uudenlaisen bisneksen, eli palo- ja vuotovahdit. Vahti hälyttää, jos jokin on pielessä ja jopa sulkee viallisen koneen. Näitä markkinoidaan erityisesti ajastettaviin kodinkoneisiin. No, meillä on tähän meidän astiapesukoneeseen kytketty tämmöinen palo- ja vesivahti. Eli tämä kytketään sinne pesukoneen sähköpistorasiaan ja sen lisäksi kytketään tämmöinen vuotoanturi sitten tähän
välipistorasiaan ja tämä laitetaan sitten tuonne pesukoneen alle. Jos siellä tulee vesivuoto, tämä anturi tunnistaa sen ja katkaisee samanaikaisesti sähkön ja veden myös. Jos asunnon palohälytin hälyttää, InnoHome-vahti tunnistaa sireenin äänen ja katkaisee valvomastaan koneesta virran. Markkinoilla on erilaisia yksittäistä kodinkonetta vahtivia vuotohälyttimiä, jotka hälyttävät, jos havaitsevat rakenteiden pinnalla vuotoja. Halvimmillaan pelkän hälyttimen saa jopa alle 40, mutta tällainen vikatilanteessa koneen sulkeva vuoto- ja palovahti maksaa runsaat 100 €. Me otimme selvää, saako vuotovahtia käyttävä alennusta kotivakuutuksestaan. 8 kotivakuutusta tarjoavasta vakuutusyhtiöstä vain IF, Pohjantähti ja Tapiola antavat alennusta, jos asiakkaalla on astianpesukoneessaan joko vuotohälytin tai vuotovahti. Alennus saattaa olla esimerkiksi 10% pois vuotovakuutusmaksusta. No, tämähän analysoi koko ajan tämän laitteen ottamaa sähköä. Eli tyypillisesti, jos siellä ohjelmakoneisto jumittuu, ei saa vettä tai muuta vastaavaa, niin siinä vaiheessa tämä automaattisesti katkaisee sähkön ja veden. Parhaimmillaan me ollaan noissa VTT:n tutkimuksissa saatu selville, että niin jopa tuntia aikaisempaa ennen kuin pesukone syttyy palamaan, niin me voidaan ehkäistä se. Hellahälytin yhdistettynä hellavahtiin estää hellan unohtumisen päälle sekä virheellisen käytön. Jos sulla jää levy tyhjilleen päälle pitemmäksi aikaa, niin tämä tunnistaa sen. Täältä katkesi niin kuin hellasta sähköt. Joo. Ja sitten sulla katkesi ilmeisesti täältä sähköt kahvinkeittimestä. Joo, eli vaikka sulle jäisi pizzalaatikko tuohon lieden päälle, niin me silti pystytään tunnistamaan se joko lämpenemisen kautta tai sitten palovarottimen hälytyksen kautta. Kyselymme mukaan esimerkiksi tällaista hellavahtia käyttävä asiakas saa alennusta kotivakuutuksestaan vain Pohjantähti-yhtiöstä. Miksi siitä ei saa, koska liesi on se, joka aiheuttaa kaikista eniten tulipaloja? Meidän lähtökohta on ollut se, että kun suojataan sitä kokonaisuutta, ei niinkään yhtä laitetta tai sen aiheuttamaa mahdollista vaaratilannetta, niin niistä on annettu alennuksia, mutta ei varsinaisesti siitä yhdestä laitteesta. Erilaiset kodinkonevahdit ovat hyvä apu erityisesti lapsiperheessä tai vanhuksella. Onkin siis yllättävää, etteivät vakuutusyhtiöt anna enempää alennusta vahtien käyttäjälle. Kannattaa kuitenkin muistaa, että vahinkojen yleisin aiheuttaja on käyttäjä itse. Turvallisuutta ei voi siis ulkoistaa vahdeille.